Kyllähän ne on ne legendaariset, että kyllä eihän kesäreinejä ole vetty, jos ei niitä ole vetty, niitä portaita. Että aina kuuluu juttua niistä ja kyllä ne ihan mielenkiintoiset oli. No kyllä iso asia oli valmentaja ja semmoinen, että kyllä täällä nyt semmoinen työnteon ilmapiiri on ja eteenpäin menemisen ilmapiiri, mitä itsekin kaipaa, että kehitystä haluaisi ja tiesin, että täällä sitä ainakin saa. No niin joo, että aika erilaista reeniä on ollut, mihin on taas tottunut niin pitkään aikaa. Ja niin silleen, että välillä vähän joutunut katsoakin, että mitä me tehdään ja ihan mukavaa on ollut. Siis tosi mielenkiintoista. Ei ole sitä samaa puurtamista. No kyllä tietenkin, että uusi tuo aina vähän uusia haasteita ja uudet kuviot ja pitää taas vähän niin kuin ansaita sitä luottamusta ja katsomosta ja faneilta ja joukkuekavereilta ja tälleen, niin se tuo sitä semmoista tiettyä ekstra latausta, niin aina uusi niin kuin varmaan potkii vähän enemmän perseelle. No en mä tiedä. Vähän muut siihen kiinnittää enemmän huomiota kuin itse. Että ei tässä nyt mitään ruveta muuttaa, että sillä aikoinaan liikaa on päässyt, että pelaa sitä omaa peliä ja rapatissa roiskuu aina välillä ja tekee välillä sattuu, että niitä tulee aina välillä. No, kyllä nyt jos peilaa vaikka viime vuoteen, niin kyllähän ne ei nyt niitä vaikeimpia pelejä ollut, jos tälleen kiltisti sanotaan. Että kyllä siihen niin kuin kiinnitetään huomioon, että nyt ollaan alusta asti kiinnitetty, että kyllä semmoista tiettyä äijämäisyyttä ja räväkkyyttä pitää löytyä joukkueesta, että ei päästetä vastustajaa helpolla. No kyllä, mulla on se tavoitteena, että pystyis kehittää peliä vielä ja liikkuvuutta ja semmoista räjähtävyyttä. Ja kyllä mä näen, että aika paljon vielä kehitettävää, että niitä tässä tehdään päivittäin niitä hommia. Joo, se tekee hyvää. Tekee hyvää meille, että äijä on ja aina tulee loukkaantumisia ja tämmöisiä, että pidetään hyvä henki ja kilpailutilanne päällä, niin se ei ole muuta kuin positiivista vaan. No tossa ensi viikonloppuna pitäisi muuttaa tänne paikkakunnalle ja siinä menee varmaan viikonloppu mukavasti ja ehkä osa alkuviikkoakin ja sitten pitäisi kyllä ruveta tosissaan vähän niinku katsoa reeniäkin, että ei sinä. Tietysti kesäehdoilla, mutta kyllä pitää itsensä kunnossa pitää, että siinä tulee aika nopeasti alkaa sitten noin European Trophy-pelit syksyllä ja ei tossa niin kuin hirveästi voi lonkkaa vetää, että työtä tehdä, kesästä nauttii.